get it, Cheeky? Cheeky Will. Tuomi auki. Will Smith, Wiki Wild Wild West, vai mikä se oli? Eikö se ole jotain sinne päin? Muistaakseni se biisin nimi oli ihan Get Cheeky. Get Cheeky, joo. Pääsis mä tästä jostain läpi? Joo, nyt joku ikkuna rikki. Me puhuttiin tossa okay. Hannan kanssa yksi päivä. Ihan leffoista. Mm-hmm. Kun mä nykyään, jos mä kysyn sieltä, että hei, katsoisinko mä jonkun leffan tänään? Tarkoittaa siis sitä, että aloitetaan katsoa yhdessä ja Hanna nukahtaa joka saatana kerta. Okei. Okay. Ja sit ruvettiin puhumaan näistä leffoista, mitä me ei ole katsottu koskaan niin loppuun asti. Joo. Meikäläinen tosi harvoin nukahtaa minkään leffan parissa. Joo. Niin mä oon 2 kertaa yrittänyt katsoa Inceptionin. Tää? Mä oon molemmilla kerroin nukahtanut alkuteksteihin. Inceptionin? Joo. Sä oot nukahtanut? Joo. Mikä sua vaivaa? Leonardo DiCaprio. Mut okay. Toinen leffa oli Aviator. Siinä mä varttia taju pois. Mun pitäisi yrittää katsoa Inception uudestaan. Siis se kannattaa katsoa, se on hyvä leffa. Joo, niin ne sanoo Game of Thronesistakin. Niin on... Niin. 10 minuuttia eka jakso, niin... Jup. No siis se on sarja. Mä tiedän. Se pitäisi aina katsoa sen ekan jakson jälkeen seuraava vielä ja sen jälkeen vasta niin kun tehdä päätös. Mutta kun sitä ekaa kai pysty katsoa loppuun asti. Mun mielestä se meni liian ufopornoksi mun mielestä. Ufopornoks? Niin siis silleen. Game of Thrones? Niin. Ufopornoks? Anteeks? Se on vaan niinku termillisesti. Mä en tiedä mitä vittua tarkoittaa ufoporno. Haluatko niinku... Eiku siis vitun oudoks. Kertu elaborate. Se kun ne löys sieltä ne ruumiit, niin se meni mun mielestä vähän vitun oudoks. Mä en... Ei saatana. Mitkä vitun ruumiit? Mä en enää muista. Tai ihan ekas jakso. Se meni jotenkin niin vitun oudoks. Sit ei tajunnut hevon vittukasta. Sit en mä jakso... En mä pysty keskittyä tähän just nyt. Sit mä vaan lopetin sen kattomisen. Ne pitäis oikeesti niinku istua alas ja antaa siis se aika, mut vittu kun ei kerkeä. Millä vitulla mä pääsen tonne mumpamestoon? Hyppäät sillä voltilla yli siitä reiästä. Tää. Ei oo todellista, mä olen idiootti. Mä unohdin ihan kokonaan tämän. Mä meinasin sanoa sulle aikaisemmin, kun sä yritit hyppää kerran, mut sit me löydettiin noin ruukut, niin se unohtui kokonaan. Ei, no. Vittu mä olen tyhmä. Hyvä luoja. Eikö en mä halunnut tähän? Ei se mitään. Me nyt mennään. Ei me mennä. What the fuck? Jaa, mitä jos sä palautat mut takas? Mä haluun tänne... Make good soup. Noniin, mene. Mitä vittu? Miks mä oon... Nyt se ei muuta sua enää uudestaan. Ei sulla 6 vaan noit. Älä nyt vittu. Ei, eihän se voi vittu sellainen olla. No eihän se ookaan. Vittu, hyvä. Se olisi kova. Joka kerta 20 per transformation. Fuck! Mistä me nyt saadaan noin loput? Ai, mä otin sitten vielä pataa, kiitos. Haista vittu. Psst. Mä haluun katsoa, että oliks täällä jotain. Embrace the flame. Embrace the hate. Ai. No, se oli... Täysin turha. Se oli 20 sekuntia, mitä te ette tuu ikinä saamaan takas. Okei, nyt mä oon kurpitsa. Hyvä. Mitä vittu me tehdään tuon kurpitsalle? Mä en tiedä. Mä pääsen tänne. Niin menen siis todennäköisesti siitä yli. Okei. Hello. Mä en tiedä yhtään, että mihin mä oon menossa. Ei mullakaan mitään havaintoa. En mä tiedä, mä veikkaan, että sulla olisi pitänyt olla walkthrough siinä vieressä. No, mennään tänne. Toivottavasti täällä on jotain. Joku on varmaan huutanut mulle. Mä veikkaan, että tää on ihan väärä paikka. Täällä ei oo mitään. Joo. Täällä ei oo mitään. Banjo. Sit tulee semmonen 10 A4. Sun täytyy tehdä näin. Vasen, oikein. Anteeks? Ei mitään. Hetkinen. Vasen, oikein. Just. Joo, okei. Ei. Tonne. Mystery Egg. Mitä? What the fuck? Okei. Mikäs tää on? Zip.
No niin. Ei täällä ole mitään vittu fiksua. Oh, come on! Really? Mä en yltä sinne. Really? You too small? No olen. Ei, mutta et sä pääsis millään muulla sinne sisälle kuin tolle. En. Tai siis varmaan tuolta ylhäältä, että mun pitää tippua tosta alas, mutta... Pääsikö sä sit ovesta niinku ylös nyt? Tästä. Ei, mutta tämähän menee sinne aulaan vaan. Niin, mä en pääse tästä ylös, mun pitää kiertää jostain hornaskutsesta. Vittu, eikö tää näytä mitään mulle? Miksi se näytä mitään sulla? No ei tää näytä mitään. Ovet ei aukene meille. Ei. Onko rotumme syytä tää? On. Vitu rasistit. Kyllä. Sano aina jotenkin... Mitä sanoit? Häh? Mä luen mitä sä sanoit. Mä oon vaan tässä. Joo, kyllä, juu, kyllä. Mm-hmm. Ootas hetki. Miks tossa on? Tossa oli Banion kuva, onks... Se on ainoa missä on Banion kuva. Joo, Church Tower. Mihin skutsiin mun pitää tän tomaatin kanssa mennä? Near the church, there is a small gap in the hedges which only the pumpkin can fit through. Through the gap is a hedge ramp that allows you to walk onto the mansion's roof. Tää? Missä? Eli church. Siitä pääsee niinku hyppää tänne. Siinä on se reikä. Siitä hyppäät sisälle. Tänne? Vissin kai. Sitten on jossain ramppi. Siis... Through siis... the gap there's a hedge ramp that allows you to walk onto the mansion roof. Eli siitä, jos se on hedge ramppi, mistä pääsee niinku katolle. Mä just koitan niinku miettiä, että missä se voisi olla. Jossain tää se on. Hedge ramp. Hedge ramp. Niin, täällä on se pieni reikä siinä. Se on se pieni piippu siinä savupiipun vieressä, mistä mä sanoin sun. Täh? Pieni savupiippu? Niin, se ylhäällä. Se katolla. Nyt niin? Pitää löytää se ramppi vaan. No kun sitä ramppia mä tässä niin koitin metsästää. Että missä helvetä se ramppi on. Pääsis nope. Täällä. Nyp. Älä seuraa mua. Linjalla on. Ei kato, täällä on tällainen. Mamu jamu. Armeista. Ei oo siellä. No. You're not helping. En mä voi muutakaan. Yritä edes. No, mä ootan, mä katon. Mikä vittu? Tuliks mä täältä? Ei, tää on joku vitun aika. Mitä helvettiä? Tää on tosi häiritsevä. Hedge ramp, missä helvetis? Onks se joku tämä? Ei. Ei. Onks se toisella puolella? Se on varmaan sit reiästä niinku läpi takasi. Okei, okay. Ja? Sit siitä niinku sinne, missä oli se secretti, minkä sä löysit. Täällä on... Nope. Ei se tämä oo. Ehkä. Ku siis... Hyppääpä takas siitä reiästä. Kun siellä ei ollut mitään. Joo joo, mut mene sit niinku vasemmalle. Joo joo, mä menen. Siellä oli jo lukittu ovi. Ei mitään muuta. Joo, niin on. Mut tota, päästään niinku hyppää tosta tavallaan tonne. Niinku siis tonne. Niin, tosta niinku tavallaan tonne oikealle, mutta... Sieltä toiset puolet. Kun siis siellä on lukittu ovi. Fuck the locks. Täällä. Täällä on lukittu ovi. Okei. Okay. No mitäs vittua? Ehkä mä vittu käyn muuttaa itteni takas vaan panioksi alkuun. No niin, kamera. Tää flippaa tää kamera tos kohtaa aina. Son of a bitch. Flickety flop. Jumalauta. Toi pitäis löytää. No niin. Taas ei tehny mitään, vaikka mä painan nappi. Se ei digga meistä. No ei näköjään. Huntaka! Wuuu! Hunkala pukala. Otas mä tästä lämää. En mä pääse hy... Noista ruusupuskista saa. Mitä? Ruusupiikeistä saa lämää. Joo mä tiedän, mut mä en ottanut tossa äsken lämää. Nyt mä haluun kattoo tän. Täällä oli yksi ikkuna. Missä on
Banionian ton kuva. Tadaa! Nice! Jäbä... Tadaa vitun daa. Aha, what the fuck? En mä tiedä. Jäbä veti aika hyvin. Mä olin vaan niinku, että not interested. Get on my level. Sille odd man out. Get on my level, bitch. What? Ei nyt ihan oo luonnistettu suppan. Kuole, kiitos. Mitä? Ei tullu mitään vai? Tästä ei jumalauta mitään. Hakka se Runtildan naama. Ei. What the fudge? Mitä helvettiä täällä on? Ei selkeesti mitään. Täällä on vaan niinku tää bonus room. Joku piraatti tuolla ja... Höh. No joo, oli vittu turha huone. Pääsis mä ihan... huone. Just. Kerkäsi innostua tyhjästä. Banjo-Kazooie natsa... Jumalauta kamera, mulla menee hermot suhu. Nyt mä en enää pääse niinku takas vai? Eikö itseasiassa pääsehän? Mun pitää vaattaa vähän lämää tästä. Todi. Okei. Okay. Eli sitten. Tota noin. Ai toi käskee hyppää kaivoon sillä pumpkinilla. Okei, nyt mä löysin täältä tällaisen meistä. Mikä helvetti tää on? Mitä tää on? 1880. Ai, täällä on joku kummi. Mut ton pumpkinin pitäis niinku hyppää Chijon! Kaivoon. Kaivoon? Aaaa! Miks? Mä tiedän. Chiki! Mitä muuta täältä vielä löytyy? Meillä on 5 täältä mestasta. Jaa, mumpa pää. Tässä et seuraisi, mä oon typerä paskijana. As a pumpkin, enter the church area and go to the left. Before you hit the entrance to the maze, notice a small hole under the thorny hedge. Eli siellä on reikä siellä. Oven vieressä jossain. Minkä oven vieressä? Kirkkoalue. Eli kun se on pumpkin. Joo, siis sä pääset hyppää takas tänne, tälle puolelle. Ei, kun se on sen alla, niin siellä on semmoinen spiraali. Spiraali, tota... Hedge. Spiraali... Kauheesti vittu ton pumpkinin kanssa pelejä. Siinä on reikä, näet sen asema. Tadaa. No voihan vittu. Ensi kerralla pelimurussa, jos me tiedetään, mitä me tehdään.